Moro, tutustutaan seuraavassa vähän erilaisiin ampuma-asentoihin ja ampumatukien käyttöön. Aloitetaan pystyasennosta, joka on kaikista epävakain. Pystyasennossa painopiste on korkealla ja jalat ovat ainoa tukipiste. Tässä asennossa sorrutaan usein liian tarkkaan työskentelyyn. Kympin keskustaa jahtaava ampuja väsyy, jolloin laukaisusta saattaa tulla nykäisevä on parempi käyttää eläinkuviollisia ampumatauluja. Kaksipuolinen anatomiataulu on paras. Ammunnan jälkeen voit tarkistaa, onko laukaus keuhko sydänalueella, mikä on metsästäjän kymppi. Pystyasennossa liikesarja on nopea yhtäjaksoinen suoritus. Ripeä nosto, etsi maali, pidätä hengitystä ja purista liipaisinta. Jos metsästystilanteessa on aikaa, asetta voi vakauttaa ampumalla esimerkiksi polvi, istuma tai makuuasennosta. Käytä metsällä aina tukea, jos mahdollista. Voit ottaa tukea esimerkiksi puusta. Harjoittele radan pystyrakenteita hyödyntäen. Saatavana on lukuisia ampumatukia makuu, istuma ja pystyammuntaan. Harjoittele niiden käyttöä ampumaradalla. Ampumatuki saattaa vaikuttaa myös osumapisteeseen, varsinkin kovilta alustoilta ammuttaessa. Hiekkapusseilta tapahtuneen kohdistuksen jälkeen kannattaa ampua muutama laukaus ampumatuelta osumapisteen varmistamiseksi. Hei ja muistakaa treenata ampumatukien käyttöä rohkeasti myös radalla.